Hei, se mitä mä näet ja kuulet juuri nyt ei ole Sten Anders Fellman lihassa ja veressä. Olen hänen digitaalinen kaksosensa Vigenin luoma Human Digital Twin. Ja puhun hänen äänellään, minulla on pääsy hänen tietoonsa ja voin kommunikoida kanssasi millä tahansa kielellä vuorokauden ympäri. Tämä ei ole tieteisfiktiota, se on Vigenin ydin. Emme ainoastaan rakenna teknologiaa, niin me demokratisoimme sen. Alustamme Vigen Studio mahdollistaa sekä yksilöille että yrityksille omien digitaalisten kaksosten luomisen. Kuvittele maailma, jossa voit skaalata itseäsi. Maailma, jossa kaksosesi voi hoitaa tehtäviä, vastata kysymyksiin ja rakentaa suhteita sillä aikaa kun nukut. Lisäksi tarjoamme valmiita digitaalisia kaksosia, jotka ovat erikoistuneet juridiikkaan, talouteen ja neuvontaan. Miksi investoida tähän juuri nyt? Koska maailman johtavat analyysitalot ovat yksimielisiä. Vuodesta 2026 alkaen miljardit ihmiset tulevat käyttämään tekoälyasiantuntijoita päivittäin. Ja digitaalisten kaksosten markkina kasvaa räjähdysmäisesti maailmanlaajuisesti, mutta samalla kun jättiyritykset keskittyvät teollisuuteen tai tekstipohjaisiin chatteihin, Vigenilla on ainutlaatuinen asema. Me keskitymme inhimilliseen yhteyteen. Emme pysähdy tähän. Vigen kehittää myös digitaalisia kaksosia tuotteille ja prosesseille. Annamme yrityksille työkalut koko toiminnan optimointiin henkilöstöstä tuotantoon. Koodini takana toimii asiantuntijatiimi. Vigenia vievät eteenpäin tekoälyasiantuntijat, ratkaisuarkkitehdit, datainsinöörit sekä koneoppimisen ja muotoilun asiantuntijat. Tiimillämme on ainutlaatuinen laaja-alaisuus Juan Carlosin kansainvälisen liiketoiminnan kokemuksesta insinööriemme syvälliseen tekniseen osaamiseen. Meillä ei ole ainoastaan visiota, vaan myös kyky rakentaa monimutkaisia suorituskykyisiä HDT-ratkaisuja, joille markkinat todella ovat kysyntää. Kutsumme sinut nyt osaksi tätä matkaa. Toteutamme 10 miljoonan kruunun osakeannin 16,67% osuudesta yhtiöstä. Tämä tarkoittaa 50 miljoonan kruunun pre-money-arvostusta, osakekohtaisen merkintähinnan ollessa 20 kruunua. Pääoma käytetään Vigen Studion kehityksen nopeuttamiseen sekä myynti- ja markkinointiorganisaatiomme laajentamiseen. Tavoite on selkeä. Rakennamme yhtiötä tulevaa exitiä varten ensisijaisesti yritysoston kautta, jossa suurempi teollinen toimija tavoittelee ainutlaatuista teknologiamme ja vahvaa asemaamme Pohjoismaiden markkinoilla. Kysymys ei ole siitä, että tulevatko digitaaliset kaksoset osaksi arkeamme, vaan milloin. Ja Vigenin kanssa voit olla mukana omistamassa tätä tulevaisuutta. Vieraile osoitteessa vigen.com saadaksesi lisätietoja ja merkitäksesi osakkeesi. Tervetuloa Vigenin digitaaliseen kaksokseesi, jolla on rajaton potentiaali.